Oikein hyvää iltaa. Päähuomiomme on tänään suurissa sisäpalloilulajeissa. Tervetuloa urheiluruudun pariin. Suomi hakee isäntämaa Bulgariaa vastaan jatkoa eiliselle voitolleen lentopallon EM-kisoissa. Palomiesten urakka EM-kisoissa jatkuu siis parhaillaan isäntämaa Bulgariaa vastaan. Ja Suomella oli eiliseltä puhdas voitto Kroatiasta ja tänäänkin ottelu alkoi Suomen kannalta hyvin. Kolmen miehen torjunta toi Suomelle pisteen ja tilanteeksi 10-8. Eemi Tervaportti iski Suomelle 17-16 johtonumerot. Erä jatkui tasaisena ja ensimmäisen ottelunsa hävinnyttä Bulgariaa vastaan, joten eiköhän oteta yhteys paikan päälle. Toimittajamme Petri Sjöblom on siellä tapahtumien keskipisteessä Varnassa. Mikä siellä on tilanne juuri nyt? Kiitokset Iitalle sinne Pasilaan. Aivan mieletön mekalahan täällä on. Eräpallo Bulgarialle. Ja kuunnelkaa nyt tätä porukkaa. Harri näyttää vähän. Täällä on noin 5000 katsojaa ympäri hallia. Eli tupaa täynnä. 3000 bulgarialaista, vajaa 2000 suomalaista. Meillä on täällä myös yksi ryhmä ihan valmiina. Seitsemäs veljes Aki, hei. Minkälaisia muoveja pystytte heittämään tuolle joukkueelle tuonne kentälle? Aivan mieletön meno, hattu päässä. Täydellinen meininki, halli täynnä. Ja me nautitaan tästä illasta kyllä. Kyllähän täällä nautitaan ja samalla Suomi tasoittaa tämän matsin 2-4. Kaikkea voi tapahtua suorassa lähetyksessä. Yleisö on aivan villinä. Mitä sanotte tästä meiningistä täällä? Aivan huikea meininki. Me tullaan voittaa tää peli ja me mennään päätyyn asti. Joo, uskoa riittää, että päätösti mennään, mutta hei, kerro vielä, mitä mieltä on tavauserästä näin tasasta ja Suomi haastaa? Me ollaan niskan päällä, me viedään tämä ottelu vielä ja kohta mennään päätyyn asti. Kiitos Aki oikein paljon ja ryhmälle kiitoksia, ei muuta kuin jatkakaa jännittämästä. Peli on 24-24, ei muuta kuin takaisin studioon, en mä kuule enää mitään käskyjäkään.